Mulla ei ole enää järkeä parantua. Parhaat hetket meni jo. Mulla ei ole oikeutta mihinkään. Mulla on velvoite olla sairas. Ja näin mä ajattelin silloin, kun mä olin 13. Ja jotenkin tuntuu tosi karulta, että mä oon ajatellut 13-vuotiaana, että mulla ei ole enää mitään järkeä parantua, että mun elämän parhaat hetket on mennyt jo. Että nyt kun miettii, niin tekisi vaan mieli mennä halaamaan sitä 13-vuotiaista Johanna ja sanoa, että ihan oikeasti nyt, että ei sun elämä kyllä tähän tule päättymään, että sun elämässä tulee tapahtumaan niin paljon kaikkea hyvää, että älä luovuta. 9-vuotiaana mua on ekaan kerran otettu sinne vähän niin kuin hoidon piiriin tai sinne kouluterveydenhuoltoon. Mutta ehkä ennen sitä oli jo, että mä olin ainakin tosi nirso. Semmoinen huono ruokahalunnen lapsi. Ne on aika kulkenut mulla rinnakkain aina se anoreksia ja masennus. Että ne on aina vahvistanut toista. Mä oon silloin joskus, mitähän mä oon ollut 10 tai 11, niin sen ikäisenä mä oon kirjoittanut mun päiväkirjaan, että mä en aio ikinä kasvaa aikuiseksi, että jos mä en kuole siihen syömishäiriöön aiemmin, niin sitten mä niin kuin tapaan itteni ennen kuin mä täytän 18. Ja siitä jäi vähän niin kuin semmoinen pakkoajatus siitä kuolemasta, mikä sitten seurasi mua ihan sinne täysikäisyyteen asti. Odotan riparia sekavin tuntein. En tiedä, miten toteutan liikunnan ja ruokailun viikon ajan leiriolosuhteissa. Mun suurin pelko rippileiristä on tosiaan ollut se, että miten mä saan järjestettyä liikunnan ja ruokailun. Ja tämän rippikoulujakson jälkeen mä jouduinkin sitten taas ympärivuorokautiseen sairaalahoitoon. Silloin 9-vuotiaana se hoito alkoi siellä kouluterveydenhuollossa, että mulla oli viikoittain punnitukset. Sitten mä oon ollut ehkä 11 tai 12, niin mulla alkoi perheneuvolassa psykologin tapaamiset, niin siellä ne oli aika neuvottomia sen suhteen, että mitä mun kanssa voisi tehdä, kun mä en suostunut puhumaan siellä ja mulla ei ollut niin kuin ikinä mitään ongelmaa. Mä vaan aina kohauttelin olkapäitä tai hymyilin, että ei tässä nyt mitään ja en mä oikein ymmärtänyt, miksi mun piti käydä siellä. Mun syömishäiriöpuoleni on hyvinkin epäluotettava. Tämän mä oon kirjoittanut joskus 14-vuotiaana 8-luokkalaisena. Ja syömishäiriö on tosi paljon täynnä valehtelua ja piilottelua. Ja sitten se saa ihmisen sanomaan ja tekemään sellaisia asioita, mitä oikeasti ei haluaisi tehdä. Mä pystyin myös piilottelemaan sitä tosi paljon mun omalta perheeltä. Että joskus mä oon lähtenyt sairaalahoitoon jopa sillä tavalla, että mun vanhemmat ei tiennyt sitä muuta kuin vasta sitten, kun mä olin siellä. Että ei ne ollut niin kuin ajatellut, että mun tilanne olisi ollenkaan niin paha, kun mä osasin aina vakuuttaa hymyille, että joo, ei, vähän on ehkä ollut vaikeaa, mutta kyllä mä pärjään, en mä tarvii apua ja kyllä mulla on asiat koko ajan menossa parempaa. Jossain määrin mä oon kokenut niin kuin vaikka ne syömishäiriöyksikön päiväsairaalajaksot. Ne ei ole ollut todellakaan turhia, niistä on ollut paljon apua, mutta niistä on ollut tosi paljon haittaa. Koska jos samaan tilaan laittaa 8 anorektikkoa, niin se on tosi karu se maailma sitten. Se on semmoista sanatonta kilpailua siitä, että kuka on paras anorektikko ja kuka syö vähiten. Mä oon välillä saanut itsetuhoisuuteen todella hyvää hoitoa, erityisesti silloin kun mä en olisi se mun oma mieliöistä halunnut. Mä oon vaikka ollut sairaalassa ihan semmoisessa vierihoidossa, missä hoitaja on niin kuin tässä metrin päässä niin kuin yötä päivää. Mutta sitten välillä niin kuin sitä ei ehkä olla otettu niin tosissaan, että sitten jotenkin on niin kuin ajateltu, että no et sä nyt kumminkaan itteä satuta. Ja mä oon esimerkiksi yhden itsemurhayrityksen jälkeen, kun mä olin ottanut liikaa lääkkeitä ei päätynyt teho-osastolle, niin siellä teho-osastolla mä sain vakuuteltua psykiatrien siitä, että mä en tarvii psykiatrista osastohoitoa ja mä lähdin siitä suoraan kotiin. Pimeys sanoo, ettei ole vaihtoehtoa, ei ole toivoa, ei syytä eikä mahdollisuutta selvitä. Tämä mä oon kirjoittanut viime syksynä, syksyllä 2021, kun mä olin tippunut semmoiseen syvään masennus- ja syömishäiriökuoppaan. Mä ajattelin tuolloin, että mulla ei ole enää mahdollisuutta, että mä olin kokeillut jo sitä toipumista ja mä olin silti romahtanut. Niin mä ajattelin, että nyt ei oikeasti ole enää toivoa eikä mitään mahdollisuutta selvitä. Mutta sitten kun mä pikkuhiljaa silti uskalsin luottaa siihen elämään, mä uskalsin ruveta ottamaan hoitoa vastaan, uskalsin ruveta ottaa apua vastaan, niin sitten pikkuhiljaa mä pääsin takaisin siihen
mun normaaliin elämään. Tämä on niin kuin viime syksyltä, silloin sen mun viimeisemmän romahduksen aikana, kun vaikka en fyysisesti näyttänyt anorektiselta, mutta ravitsemustila oli kumminkin tosi huono ja se vointi oli tosi huono. Mä olin niin kuin uskotellut kaikille, kun mulla oli ollut useampi vähän terveempi vuosi, että mulla menee tosi hyvin. Mä olin valmistunut niin kuin 2020 syksyllä koulusta, mitä mä en olisi ikinä uskonut, että mä pystyn valmistumaan ammattiin, kun mä olin ajatellut, että mä oon aina sairas, enkä pysty tekemään töitä. Ja sitten silloin 2021 tammikuussa mä aloitin työt ja menin naimisiin. Siinä tapahtui, vaikka ne oli positiivisia asioita, niin se oli ehkä siinä kohtaa vähän liikaa, kun oli kumminkin vielä tosi hauras se mieli. Niin sitten viime heinäkuussa, silloin 2021 heinäkuussa, niin mun mieliala alkoi olla jo tosi matala. Mä olin tosi masentunut ja se syömishäiriö jylläsi tosi vahvana, että mä en pystynyt syömään enää lämpöisiä ruokia. Ja mulla oli tosi yksitoikkonen se, mitä mä pystyin antaa itteni syödä. Niin sitten mulla alkoi tulla taas pitkästä aikaa semmoiset tosi vahvat itsemurhasuunnitelmat. Ja sitten mun puolisolla ei ollut enää muuta vaihtoehtoa kuin toimittaa mut hoitoon. Ja mä en ole sinne missään tapauksessa halunnut. Et mä muistan, mä huusin ja itkin, että muahan ei tänne oteta. Mä lähden täältä vaikka karkaan, lähden tuosta ovesta, että mä en tänne jää. Ja sitten mä olin 2 kuukautta pakkohoidossa. Ja vaikka mä ajattelin, että tästä mä en enää selviä, että tosiaan, että kun mä olin jopa epäonnistunut siinä parantumisessa. Mut sitten mä oivalsin, että se kuului siihen mun toipumistarinaan, että ei se ollut epäonnistuminen, se oli vaan vähän syvempi semmoinen kuoppa. Ja sitten kun mä pääsin siitä jaloilleni, niin tuli semmoinen niin kuin luottavaisempi ja varmempi olo sen suhteen, että kyllä mä selviän niin kuin jatkossakin näistä kuopista. Anna tukesi nuorille, jotka eivät löydä itseään ja ovat vaarassa horjahtaa alas pimeään. Muista, kuinka hankalaa taistelua taistelit ja kuinka selvisit. Tämän mä oon kirjoittanut 13-vuotiaana. Ja tämä oli yksi syy, minkä takia mä aikanaan hain kokemusasiantuntijakoulutukseen, vaikka nämä on aika vaikeita asioita ja välillä miettii, että mitä ihmiset ajattelee, jos mä vaikka puhun itsemurhayrityksistä tai masennuksesta tai syömishäiriöstä, että mitä ne ajattelee, minkälaisena ihmisenä mua pitää. Mutta nyt mä oon ajatellut, että ei sillä ole enää mitään merkitystä, että tärkeintä on, että jos mä pystyn jotain auttamaan.